Okei, tervetuloa YouTuben puolelle Maximus 85 kanavalle. Tällä kertaa kauan odotettu T-Sopin kanssa Advance Strongholdiin. Katsotaan mitä on uutta tapahtunut sen jälkeen, kun on vaihdoin itse R-Sopin puolelle. Se on R-soppilainenkin heidän vahvistus. Jaha, kaatupeli. Yes, no niin. Mihin sanot vaan Wizardit? Joo, otetaan ne hevit tonne. Medikat jää tähän ampuu. Otetaan lepa TVP kanssa tohon noin. No. Kaksi pättiä täältä. Mä vedän kärkistä. Joo, otassa sieltä. Ja kaksi pättiä pelaa kahdestaan tämän puolen. Ottaa vastustajan pätin vittu, jos pystyy. Meillä on kolme pättiä. Joo, se on hyvä. Ottakaa vesistä ne alas vai ylös? Kertokaa mulle, että mitä noin tarkoittaa noin P-kirja, mikä tykärillä ja... Hevit vaan tonne. Mitä Ranked Battles? Rankedia. Älkää vetäkö heveillä suoraan tänne asti, ennen kuin ollaan vähän nähty, että missä siellä pyörii ja mitä ne pyörii. Päästiin takas peliin sentään. Vedetään siis tonne alas asti ihan. Muutikella seuraava oli jo pitkään. Jaha, sieltä ensimmäinen lävähti. Jaha, ja V-soppi. Otetaan heveillä vaan tonne. Tää puoli on tyhjä. Ei Man love rules, ok. R-sopist jää kans vahvistuksen. Otakaa päteillä irti heveillä. Medikoilla hevellä pusketaan tonne, ottakaa E5 ainakin tulee takaisin tohon. Eli saatiin laatu. Nouskaa jo hevit tästä tänne ylös. Jääkää niitä kahdella pätillä kattoo sieltä, mitä siellä näkyy. Jees, otetaan sitten yksi pätti jonnekin tuonne ja toinen pätti tuohon keskelle. Jaha, täällä on vesselikin ääni. Muutiko tää keskellä? E5 voisi jäädä suoraan tänne. Joo, oli Krensteri tuossa. Ottakaa hevit vaan tähän. Me lähti tää. Tuolla Krensterikin löytyy R-sopisteli. Joo, hevit stoppi, älkää pitääkö pitkäksi. Pätit, pitää palot tuolla säilyy kuitenkin. Jätetään tänne kaksi medikkaa, kaikki hevit takaisin tonne. Okei, en viitti tosta men kumpareilta, ettei ne valoilla. Hevit takasi. Kaksi media jää ainoastaan tänne. Ja ette nää kaksi medikkaa sillä tavalla, että pystytte ampumaan tänne, jos täällä näkyy jotain kieroja mulkkuja. Puskekaa E5 ja tällä jo suoraan tänne yli. Nyt luotan siihen, että kanavalle... Jos on joku V-sopista, niin osaatte nämä kaksi käyttäytyy ja olemaan ilman peittomatta striimistä, missä vaunut on. Asiallinen pelikunnia. Hevit vaan tänne näin sulattaa nää, mitä täällä näkyy. Hei! Täältä vaan! 9-0-7 vaan ja kaikki, jotka pystyy. Medikat kanssa lähdetään pikkuhiljaa tästä sitten painaa päälle, että saadaan kaikki noin pois. Tanelikin tuli keskitystä. Se kullalinsa. Tuossa on vähän ammuttavaa niitä peissillähän. Vaan sotiin vaan Tanelikin pieni taas. Jees, medikat kanssa vaan ampu kaikkea mitä tuli. Saatiin vielä Wizardiin yksi kuula. Nyt ainakin hyvä. Kolme ihan irrallaan täällä näin. Varmaan joo, medikat painetaan tästä tohon nyt. Vedän tosta yli. Hirjoppia. Tekis kyllä vähän mieli haastaa täältä puolella. Sinne vaan naamalle. Tähän tänne tuli joku keke vakoilemaan. Ei minä pysty puhuiluille mitään. Minä vaan kuuntele. Ja pystyt silti pingaamaan jos muuta, että voi kovin kiitos. Ei ihan sama, mutta hevit vaan tohon naamalle ja se on siinä. Sitten voi vähän medikkaa tulla tänne näin. Poistumistia. Ja sit sieltä vaan piuhi. Ei tosta. Jaha, se lähtikin ennen kuin mä sain laturi. Kana-aterian ottamas. Sit voitto. Ottakaa medikat. Winner chicken. Vittu, mutta kun tapaatte. Joo, eiku tosta yli vaan. Ottakaa medikat sitten niinku tästä ylhäältä tänne ja hevit ottaa ton kulman kiinni. Niin... pelataan sille järkevästi, vaikka ollaankin ihan voitolla reilusti.
Koska ei kannata medikoilla niinku lähtee naamalle noita mausseja ottaa. Annetaan heavy ja ottaa ne mieluun. Aha. Konkkarit käsi. Älkääkään petääkö kuitenkaan yks kerrallaan ja liian niinku pitkälle. Maksi haitan typeen. Otitko sä Matrixin? Mä täällä on oikealla mausta. Joo, otin vähän, joo. No niin, nyt voidaan mennä maussiakaan. Uli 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 johko poi. Tällä puolella. Silleen hiit. No niin, GG, niillä on maussi teille, me hävittiin. Onneksi paljon hiparit. Otetaan sitten elaa pois. Niin jaa, käytti haluan korjaussarjakin vielä. Tapaan tuon maussi. Saanko väkiä? Saanko väkiä? Joo. Ei saa rämmiä nää mausia. Ei saa ollut rämmiä mausia. Vittu mikä logiikka. Se sentään yritti. Mä halusin damakea. Mitä? Oo oh, kyllä. Kyllä teillä on sun kroppi pystys. Ei vittu. Oi oi oi. Tuli vähän sotattu. No. Se oli ihan hyvä krediitti. Ups. No, mutta nyt kun ensimmäinen kartta, mihin saat ei ollut line-uppei valmiiksi. Joo, tota... Aivan niin. Otetaan... Mä edun puuttaa. Olis kolmisen maussia. Nopeita heveä ja noin on hyvä. Otetaan muutama pätti ja... Otetaanko Ruotsin TD-kin, voisi olla yksi. Ei tulla nyt väliä, mutta mä en koita harjoitella, kun... Sitten kun muita sitten pelejä, YMS. Palataanko me tykikossa? Ikään kuin itse harjoitella. Sen päätä. Muistaa. Älä lotikki, jota mä otan sen kiinni. Pikanäppäimillä tuon homman, mutta... Se on helpompi. Tääkö levulla mä pikanäppäimien kanssa hakeminen on vähän semmonen, koska monessa pelissä ja monessa on taas niissä näppäimissä kaikkea muuta. Meillä on 5 nopeeta. Tarvitsen melkein hakea jotain kirjan tai yhdistelmä. Pitäisikö me ottaa tota... Niinku T57? No, synkronois nyt jo. Vähän menee. Onks tossa kellään... No joo. Tää on aika jämäkki. Näillähän myömin. Vetää aika perussetti, että maussit tulee toho. Nopeet hevit tästä vaan tänne. T57 messi. Ruotsin TD:tä tänne ylös. Se pääsee tohon paukkoon ja tonne. Pätit kattoo vähän pohjasta tuolta. Mä tiedä, pitäisikö me ottaa sitä tykkiä. Muistaaks sä Jantturi, mikä se oli se vitsin se komento? Että antaa hetkellisen luvan laittaa linkkiin. Näetkö meille nopeet heviin? Nopeet heviin. Osen pot. Ja mä pingaan vielä tuossa alussa. Että mikäs se oli se? Okei, okay, permit. Eli pastorina laita sul... Kansi onnekin tonne. Permit. Periaatteessa... Eli sä voit ihan just... A8. 1-9. Silleen, että eli nyt sulla luvat... ampuu ja sit myös niinku... Vähän tohon selviän suuntaan. Se näkyy kyllä. Se linkki näkyviin. Onko meidän niinku reitingi huono vai V-sopin niinku vaan kova, että ollaan vastakkain? Kyllä pitää samantasoinen joukko pitäisi tulla vastaan. Ei ole kato. Se riippuu ihan kovaa pelaa, niin siitä voi se vähän vaihtua ylös ja alas. Ei me ole pitkään pelattu. Niin me mappuun vähän se kanssa. Ja... Mutta hei, viilakasta kyseistä. Jahan, niillä on tollanen, niillä on 263 ja niillä on vähän tollasta. Ei, en kerro. Tollasta ja tällaista. Joo, ei, tää on ihan sama setti siis. Tätä on maussit tuohon ja hevit, nopeet hevit täältä. Tänne päin T57 missi. Jaa, sen verran. Ja, pätit, pelatkaa kahdestaan tää puoli. Otetaan lepaa jonnekin tänne Ruotsin teidätä jonnekin tonne. Sen siinäpä verran. Se.
sen verran tosissaan, niin, jos joku V-soppilainen on nyt tietää, että mä striimaan ja on paikalla, niin muistakaa, että reilu peli olisi kiva. Pelataan ilman toisen puolen vakoilua. Tai no, sä oot siellä. Ja mä oon siellä, kattokaa silleen järkevästi, että älkää niinku vetääkö liian pitkälle tos alus ja niin eteenpäin. Perusmeininki. Jaha nyt. Aa niin, noi tuli nyt. Älä pala noita vessaa yhden. Meikäläinen teki mukaan. Mutta se ei kostaudu, kun oli heveistä. Menikö sinne pitkäks asti? Valois. Joo. Miten pitkälle nopeet hevit menee? Me menet tarvitaan mausit, jos me oltaan puskeja, ettei meidän kahdella ole pitkään mennyt. No, ei tää ole mitään. 300. Pikkasen se meni pyörimisen. Älkää nopeilla heveillä nousko liian ylös sinne, vaan otetaan se niinku kaupungin tää puoli. Toivottavasti haltuun. Painosta vetsota. Joka vähän. Jos se peruuttaa, niin tuon pusti. Ar! Se tuolla game. Jees. Nopeilla heveillä toi paikka. Otetaan tosta, niin yksi maussi jää tohon kulmalle, loput lähtee tästä tulee. Siellä on maussi. Havaittu wizardi, niin tuo. Takana WC tai. En näe ukkaan. Ignoretaan se rommi. Mitenkään edetään nyt täällä kaupungissa. No, älkää haastako nopeilla heveillä hirveistä. Ootetaan maussit messiin. T57 täältä, niin ottakaa toi yksi pois. Takaa wizardi kaupungin. Ruotsin TD ja medikat hoitaa medikot. Pummi takaa tule. TD tuli takaa, hei. Tuolle vanhoitti. Nyt panet mausit vaan tohon noin aggressiivisesti naamalle, ei voi ootella. Täältä kans tää maussi. Meille Kein sanoisi, että ei muuta kuin messiin vaan. Nyt ne sai kyllä puskettu näköjään vielä medikka puolikymmeni. Okei. Mitäs siinä on nyt semmoista? Zabda. Nyt saadaan vähän niinku yleissilmäys. Te kattoo muhun molemmin. Otas matkoherkko ennen, ota, se on vähän tässä. Miks heivit on uimaa? Niin nyt ne saa niinku... Paril haastettu tonne ja nää kaks moussia tulee hakee. Heavit rauhassa vaan, medikat tappakaa nyt nopeesti, niin pääsitään. Tonni keijuu tuolla. Selkä vie kans tänne päin. Tonnin apua tarvittais toisella puolella. Tonnin tekaan. Lepaa ja se maussi nyt vaan niitä hevien päälle. Ei kannata lähteä liikaa nyt ottaa tonne. Nyt siitä vansuttina pois. Hyvä, loistavaa. Pitääksä sen tykärin? Tonni. Tää meni loppuis vielä tarkemmaks. Mä kyllä uskon, että tää meni ihan, olis mennyt ylijuoksuks nyt V-sopin puolelta. Siis V-soppi olisi juossut T-sopin yli, mutta... Ei mennä vaan soppi. Älkää heillä on kyllä hiparii noin maussi. Että Ruotsin TD pääsee ampumaan sieltä kaukaa. Ota T5-seskalla irti jo. Mä oon menossa jo. Hyvä. Missä T5-seska? Melkein menee ihmisiä. Jos kattoo pääsikö se 5-seska. Nyt melkein sanoisin näin, että... Jos on lippaas kuuliin, niin toi Eviton lähtis. Lepaa kiertään. Koittakaa pelata aikaa. Toni, tähtää FM-maa. Pitää saada siitä. Ladata. Ei! Mä odottaa trackeja. Herkällä hienoa. Nyt 5-7 kans, jos et saa sitä nyt nopeesti. Ota irti, ota irti kauemmaks vaan. Oletko saa ehkä Toni Eviton? Eikö mä hakee Artyn tai jotain muuten kiusaan niitä? Ei vielä en tiedä, kannattaako. Tosiaan, tää on niitten puolustus, kyllä lepalla vois melkein hakee tykin pois. Mut eiks noi oo aika hitaita, et siin pääsis myös on käppiin? Päättikin vois vetää, joo. Se T5-seska vois vetää etelän kautta, että se ei se kyllä, se joo. Mihkä? Tonne noin. Tonne.
Siinä on nyt jo se vitonen on fiksu, niin se vetää jonnekin tänne näin, mutta... No siin se on. Ei, se löytyy jo. Oleksihan voi ottaa tonne sitten. Kyllä, ja Lepa hakee sen tyki ja vetää käpille. Pätti kans, niin ei muuta kuin eteenpäin. Mulla yli. Kävi valoissa, niin tykäri poisti valot. Lehulla, piilestyä sitten täällä jossain. Mä saan tykin kohta. Jos työttä saa. Vitu mä saan tuota välistä kerkästuun. Antoni, sä varmaan voit mennä siihen käppiin ja siihen kiven taakse. Mutta saa toi vittu maussi ongelma. Se on nyt siihen kiven taakse, jos pääs. Levulla on hyvä, ettei juu V-soppi. Et kyllä enää. Kaikki siellä. Joo, sä olis kyllä vähän paremmassa suojassa, jos sä olet siellä. Niin oisin, mutta mä oon tässä avoimena, niin pystyn palotaan niitä. Anton on kyllä kuseessa nyt. Oh. Eikö se FM ois vähän yksin nyt? Perutan varmaan se kattoo sen. Hyvä. Mä oon itse asiassa... Antonista. Maussiin. Täytyy varmaan hakea se Eurofemma tosta nyt, kun se on tulos ihan just. T-Vissens kanssa tota, ota irti melkein vähän kauemmaks. Missä se EP-ma varmaan yrittää tulla hakemaan 5-6 kanssa. Siellä se on takana. Jaa. Mennäis kattoo tykäri puolelta, kun se on oikein... Noin. Toi helpotti ihan vitusti toi, kun saa tuon mulla pois. Mulla kaks. Olisiko Ester viytetty keppiin tässä välissä? Jos sä Antoni pystyt sen toisen maussin spottaan, niin on ihan jees. Jep. Hyvä. Antoni pääsee vasemmalle, niin sitä ampuu. Molemmat varmaan kyttää mun maussit, jep. Varmista pystyn ampuu maussin. Katso Antoni. Ai, huono oli ehkä viisaskaan haastaa, mutta ei. Se oli vain yks maussi. 30. Ja mun joo, älkää häättä, täälkö nyt. Oleks vaikka jäljökäppiin tässä välissä? Mä luulen, että mä voidaan saada sen tuplakäppiä, se on siinä. Niin tuplakäppil se ei kerkee enää sinne. Se on totta. Tätä vaan käppi soimaan, niin se on siinä. Joo, toi oli tyhmä liike, kun mä sanoin, että tänne. Nopeet hevi. Ei olisi pitänyt, kun ei nähty. Just mä en sano, että ainut virhe oli tossa noin, että mä en tiedä. Siis joo, taas tuli tämmönen, jotka ahne paska. Hatsin, tää on palautetta. Tää on vain yksinkertainen mun mielipiteen totuus, että meidän hevit on ihan liian kaukana toisista meleistä ja muista. Joo, siis se oli liian pitkä, niinku, ois pitänyt vaan tähän jättää. Kattoo missä ne on, miten ne on ja niin eteen. Blokki liian pitkä, mutta muutenhan oli ihan ok. Ei vaan maussit oli liian hitaita. Kato. Kato! Aika röykeesti ne tuli noin 263 sillä aika hyvin siihen. No ehti käppään kuitenkin. Eli no, onks ne käyttänyt strikeit jo? Hei, pitääkö varmaan? Käytti samaan aikaan kuin mekin käytettiin. Päällä. On ja Aleks. Peppu tiukaks. Ei kerkee 40 sekunnissa. Ei. Et varot vaan, ettei nyt käpist mee ulos. Mä oon tässä paikuillaan. Nyt rikkuu aita. Avu vaan blindihat. 10 sekuntia mä tässä laskeskelen, mihinkä se ehtii. Se ehtii toho. Kaleksi yrittää vaan träkätä, jos se kerkee näyttää nokkaa. Mutta... Tuossa. Ei ollu. Sekin olisi tietysti... No joo, ei se kerkeä kerran käppiin. Ja vaikka se nyt... Joo, toi meni multa huonosti toi alku. Ei sinä muuta. No, satun taas tilanne. Ei se huono ollu, meni vähän huono tuuri, että me kerettiin ajaa sen ja sitten vasta paljastui, kuinka paljon sinä porukkaa oikeesti oli. Niin. No eikö se ole siinä vaiheessa vetäjältä aika iso virhe, jos niinku ajattaa jengin semmosen paikkaan, jos ei tiedä yhtään missä. Mutta hei, seuraava. Sieltä Aleksi teki 37, tämä tärkeät kuulat oli jaa, hyvin liikkuu sen eteenpäin. Keke ja Panzerfausti. Terve. 263 tuli hyvin siellä puski eteenpäin. Joo, tota... Otetaan joku... 4-5 nopeet heavy. Otetaan kolmella pätillä ja sitten mediksi. Saako vetää tuohon F1, jos... Ei.
ole tarvetta vielä, mutta saa jos pelataan sitä puolta, eli etelää, mutta pelataan tällä hetkellä pohjoista. Pelataanko Artin kautta vai? Niin, karttoina. Hyökkäyspuolella nyt on tämä Sand Riveri viimeisenä mainitsi. Mutta E-Vitone oli jo hidas tähän ihan täysin. Otamme. Puolustuspuolella Winter Himmeldorfi, Laivouksi ja Serena Ghosti. 5-7 E-Vitone vaihtaa. Niin, 20 minuuttia, eli tässä keritään vielä hyvin. Tämä on Ryssämedi vai joku muu? Varmaan kolmisen peliä pelaamaan. Salka standardi. Paitsi että jos meillä on 2 TVP, niin me ei tarvita kuin 2 pättiä. Mutta onko ryssämedi tai joku 50 M, kun ei osu millekään? Otapa vaikka ryssämedi tai 50 M, kumpikin käy. Osu jees, no ei mitään, 2 TVPtä olisi nekin tietysti mennyt. Mä muuta kuin päälle. No, missä toi on? Pelataan toi yläpuoli. Noin, nyt näyttää paremmalta. Hei, pitääkö vertical synchronization ja triple buffering olla se täppä päällä? FPS putoaa jostain syystä. Tää on varmaan enemmänkin sun valo ja shadow quality-sta. Siis vertical synchia näitä kannattaa käyttää vaan jos sulla niin kun näyttö ei pysty puskemaan enempää FPS kuin mitä kone. Joo, eli pois. Näin mäkin muistelin. Itselläkin on niin 60 fps näyttö, niin mä en sen takia tarvitse mitään 140-200 fps, mitä voisi saada koneelta. Niin, pistetään se tuonne. Vittu, meillä on 20 onlineissa. Kesä on loppu. Justi menen sanoakaan, että kesä on sitten ohi. Eikä okay, ole, 24 lupas vielä sunnuntaille lähtöä. Jees, tää on aika sitten. 5 heavy, 25 7, arti. Tää on 2 pättiä hoitaa tän puolen. Ja tota, pistetään. Medikat vetää ylhäältä suoraan tonne. Ja heavy tulee suoraan tosta. Jonnekin itseasiassa tohon. Vedetäänkö tästä? Mitä se ylä vai ala? Kolmas pätti valottaa tän keskitien. Mä menen siihen. Vetääkö hevit niinku tuosta vai tuosta? Ylä kautta varmaan parempi kuitenkin lähtee. Eli otetaan käytännössä niinku toi yläpuoli meille haltuun saman tien. Koitetaan putsata tää nopeesti. Ottakaa heveillä sit silleen niinku tohon noin. Siinä voi periaatteessa yksi hevi olla kans ehkä jossain täällä. Jossain sopivasti kivasti. Kummia siihen, kun perältä tulee. Okei. Okay. Etelänpätit pelaatte kahdesta. Pelaako joku muu advancedi tällä hetkellä? Toisille. Miten teidän pelit siellä menee? Jos meille nää riitukaa. Yhdessä siis jonnekin tähän kynille. Tonne noin vaan. Sitä yhdessä. Ei oo mitään. Okei, okay, selkee. Selkee. Jos joku pätti pääsee nopeasti tonne, se on siellä. Heavyt kiertäkää suoraan tonne. Unohdetaan toi yläkulma. Medit kans. Suoraan vaan. Itse asiassa heavy jatkaa suoraan tänne, otetaan medikkaa tänne päin. Mitäs nyt te peississä on auki? Jätetäkö me yksi pätti tähän kulumaan? Onko tullut kanaaterioita sitten? Toinen pätti täältä irti, vaan ei tarvi siellä olla. Mulla on paras sijoitus joku. Jääks toi peississä aika auki? 21 niin on, niin on. Hei, heavy, tänne. Tänne. Täältä. Ja tuolta. Sisälle. Pelkät hevit. Vai. No, jos siitä menee nuokin, niin mennään perään, sitten ei kulu liikaa aikaa. Toi medikka siitä pois, kun se on ilman. Ja nyt kun yrittää saada medikkaa peissiä, he vielä puskee pois. Eli hevit tonne. Joo, hevit sinne ja medikat vaan ampuu tosta kaikkea, mitä näkyy. Tässä nyt kääntyy takaisin, mennä, kun lotit takaisin. Kaikki ei kääntynyt ainakaan. Niitten hevit on täällä ja medikat on täällä, se on hyvin selvä asia. Ja tässä menit tässä keskellä vaan järkevää peliä, ei lähetä liian niinku rohkeasti pomppii ylös siitä, että jääkö hevit tähän notkoon vai mennäänkö me samalla yli? Samalla yli. Nyt kaikki medikat tänne, mitä tässä on, ampumaan tonne.
Ottakaa pätit irti vaan sieltä. Ottakaa ei, irti. Ihan tuolla vastaan. Heveillä käsipainetta vai mitenkä tehdään? Heveillä. Puskette tän täältä. Heveillä on alivoima. Ei kannata puskea. Jäätte tohon noin. Ei niin siis silleen järkevästi kuitenkin. Kyllä työt jää. Niillä on alivoima sillä heveillä meidän peisissä. Niin, mut ei sinne voi puskea. Neljä heviä tuolla. Kaks media ilmasta. Saatas ne kyllä hevel pois. Irrotetaan jengiä ennen nyt tonne päin. Joo, totta. Medikkaa vaan tänne päin, jotta päästään ampumaan näitä. Ne veti keskityksen. Tosta voi ryssämedit kaikki lähteä. Joo, kyllä. Ei muuta kuin putsataan eteen. Sitten he vittuu. Hei! Täältä nyt vittu tänne! Come on! Siinä Zapdo hyvin. Onks sä Hatsi jonkun satana vihahallintakurssin käynyt kesällä, kun meinasin korottaa ääntä ja heti oli silleen, että ei kun korjaa. Ei, eiks ne hevit? Ne vois mennä ne hevit eteenpäin, siinä on kaksi vihuja, teet on neljä. Kyllä, sinne vaan naamalla. Mun tilaa. Kääntää hevejä. Arti on muuten täällä takaa. 140 vittuu siitä eka ja sit vaan sinne päähän. Pitäkää pätit vaan sille vähän paloja niitten heveistä, ettei ne pääse niin yllättäen. Joo, ne varmaan on kääntynyt heveillä takaisin, ei muuta. Joo, siltä näyttö, rommi lähtee. Muuta kuin vaan sitten takaisin. Rommi, niitä on varmaan ne E-vitoset vaan tossa, ne on niin, ne voit ottaa hitit. Joo, kahdella pätillä vaan persee se ja niitten ihan toiminut. Ei oo nekään enää. Siinä ollaan seiskasta kulmasta vaan. Aleks mut sekin, että just siitä kun me mainittiin niistä ajoneuvoista, niin meikäläisellä on ollut suurin ongelma se just se ajoneuvojen löytäminen. Ne on varmaan tietyissä piiloissa tai tietyissä paikoissa. Niin mulla on monesti päättynyt se siihen, että mä en vaan kerkeä juoksemaan sinne, kun se alue pienenee. Sen verran siitä, mennään, mutta vähän täällä menee tykäri, rommi ja lotiikki hoitaa 300 siinä pienellä pompulla. Miksi menee kun ei, vitona. Jaha, menikö lotiikki laturiin? Lotiikki varmaan tarvii jäädä, kun rommi meni laturiin. Joo, rommi lattirämmi. Ei niin nätti. Voi jumalauta levulla. Viimeiset damaget irti mitä saa aukata. Kaikki pitää ottaa eteen, kun pitkästä aikaa strunkkeja ja voitto tulee. Ai ai ai. Tonni 642. Ja Grenstedt teki 3 tonnia, Anttoni 3 tonnia. Tykäri kolme. Vanha kunnon mains. Eli medikat pääsiin, ketkä oli keskellä, niin paukuttamaan. Toisella puolella vahvistus. Nopeet hevit on jees. Kaldomiri, Dark Materi ja Alikersan. Oi right. Misäs se oli tuolla? Voitais ottaa pari TVP-t ja... Type 5 OP. Ei vittu, mitäänkin. Myyssen OP. Pelkki YouTube 5 EV, hei. Mahossi. Onks tää vahva YouTube 5? Hei edelleenkin. Matsi suosittelu oikeesti superlasku. Itseasiassa oot muuten nyt, kun Maxi heitti ton type 5 homman, niin mitä? Type 5 tosiaan. Sanoinko mä jotain? et sä sanonut, mutta kuulit. Matsi sen kuoto omia ääniä. Joo, kuitenkin pidetään pari pättiä ja medikkaa, et ei pelkkää läski. Ja 5-7 heavy, koska type 5 heavyen. Kato, T5-7 heavy on melkein sama kuin type 5 heavy. Siinä on vain yksi. Siinä on vaan 7 eri. Ei tarvi. Maailman pelkää vittuja semmoset. Rotten mouse.
Saako Aleksi kiipeillä Pätille? Joo, ota chapter mouse vaan. Aivan mahtavaa, kiitos. Hatsi. Saako kiipeillä Pätillä? Kyllähän tonne posto 9 linjan kiivetä. Pingaanko se hasi jo tossa alkuun? Tää ei nopea hevei sitten enää kuin yksi. Kaksi on ihan jees, kun ei tarvii enempää. Otetaan niin, otetaan nopeilla toi perussysteemi, eli vetään tohon vähän nopeita heviä ja sitten pusketaan tosta ja paskotaan ne tänne. Käykö Hatsille tämmönen laite? No mikä joo, anna mennä. Tästä on lepaa ja joo. Lepaa hyvä supportti. Hyvin, mulla on joka peli mennyt nyt. Eikö se on se, kun villisä puolet on helppo farmaa? Hei hei, tonne keijyä start. No se äsken Antoni kommentti, en nyt sanois, että ehkä pitää paikkansa, joo. Mutta... Oli ajattelemattomasti ehkä sanottu. Mutta tarkastetaan, mites, onko jo V-sopin porukkaa löytynyt. Jos niin on äsken, vähän voidaan käyttää Arte ja VK:ta keskellä. Ei näy tässä nyt ainakaan noissa, ketä on rekisteröitynyt. Taktiikka on, että VK ajaa ensin. Yksin kuolemaan. Sillä hämätään vihollista. Itse asiassa voin ottaa hillin haltuun. Jaha, niillä on tollasta, meillä on tällaista. Ei tässä mitään. Meillä on merikkaa, eli jees. Sanoisin varmaan... Tohon nurkalle. Otetaan yksi pätti, valotetaan tämän puolen, mulla on ihan sama mistä. Me otetaan tosta vetään maus siitä typeä vitoset. Katsotaan sitten mennäänkö mäelle vai ei. Tee 5-7 jonnekin voisi tonne olla periaatteessa. Lepa! Siis 5-7 tekee omia joo, kuvioita. Kyllä, juuri näin. Yksi päätti tonne ylös ja otetaan 9-0-7 periksi tuohon. Puukko mäistä perkele. Mut se medikki mikä... Mausi on hidas. Ottaa sitä ykköslinjaa valoihin, niin ei tarvi välttämättä kauhean pitkään, kun me heveilläkin nähdään niinku tää ylitys. Mm. Ettei ne saa ilmatteeksi sitä yhtä vaunua. Kyllä, eli järkevästi. Isoin kysymys on, että kuinka merine pistää hillille. Snuusku. Tervetuloa. Kiitoksia hostauksesta. Yli tuolta. Meripusko. Miten hevit tulee keskellä aggressiivisen sitä tuo? Tämä tästä kans yli tuolta. Muumipeikku 11. Oli keskellä. Tervetuloa, Arta kiitos follauksesta. Nyt on vähän tilanne päällä. Leveillä yli tuosta. No, pitää kyllä. Täältä vaan, niin jos pystytte ampua tätä pättiä pois, samaten tää pätti tuolla, niin se on siis. Millain pommitukset on käytös? Nyt. Täällä vaan. No noihin medikoihin vois häirit sillä. Mä pistin tohon heveihin, joku ne olis hoidella vaan sopimista. Painakahan naamalle vaan. Oli mausit menee keulille. Se on vaan. Mausit tuohon, korja vaan nopeasti. Ei kuli. Puskee. Ei pitää. Matrixi, katsotaan STR, jos nähdään. Meillä on kerran HE. Se näkyy. Tulee keskitys. Ota aamalle vaan ja... One shot mouse. Oikealla. Alikär sitten vittuun siitä. Voisi Grainstari nousta mäelle, katsoo sen pätiin siitä vielä. Entäs sitten? Varmaan voisi mennä pallo. Käpille. Niin, joku voisi hakea tykiä ja... Vähän varmistaa omaa peissiä, ettei vänny käppää vielä. Nopeet hivit ympäri jo. Jos täällä on semmosia. Joo, yksi maus siellä pari. Tää tuonne myös pitää sitä, mutta muuttakaa sitä. Hakekaa joku tosiaan nyt se pätti vaan sitä. Reenuu ja rammin vasakesta pättiä, mä en tää on tässä joku karkko tonne peissä. Hei, nopea hevity, vauhilla. Patsi suosta tätä hätäresetti. Hyvä Aleksi. Saako Krenuus? Lataa.
ottaa aukkoherkku siihen vähän takavasemmalle. Tyypillinen maitsi, niin ei koskaan vanhassa. Yksi resetti vielä, niin se on varmaan voittaa. Joo, ei mikään hätää. Kype viisi ryysi. Mikä on ollut takia? Meni ihan hyvin. Ja saatte sen peissi, mä käyn nyt tota... Vittu, mikä resetti oli. Täydellä tähtäyksellä kaikki kolme. Tappakaa sen. Joo, tässä olisi semmonen, oli ihan järkevä. Periaatteessa päteillä varmaan lähtee tänne, mut jälkikäteen aateltuna teidän olisi kannattanut jäädä tänne. Ei. Joo. Ei ja joo. Muuten... Anna ennen Hatsin selittää sitten sinä. Ja sitä on nyt mun näkökulma. Lähinnä ihan sen takia, että nyt ne pääs tosi lähelle tota käppiä. Noilla medikoilla. Et lähinnä se, että se olisi hidastanut niiden medikoiden käpille tuloa aika paljon. Tää oli voitto T-sopille V-sopista. Pienillä vahvistuksilla molemmilla puolilla, mutta joka tapauksessa T-sopille tauon jälkeen hieno voitto, 39707. Painakaa peukkuu, jos tykkäsitte YouTuben puolella. Tilaa totta kai, jos tykkäät kanavasta ja näistä filmeistä. Ja kommentteja kirjoitelkaa, pelaajat näkee niitä ja lukee. Voi niillekin myös vaikka terveisiä laittaa, ihan sama. Oli Maximus 85, toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas, moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.